Hei vaan taas kaikille, tervetuloa Sonic Manian parajan. Päästin Chemical Plant Zonesta poikkeen ja nyt me ollaan menossa, wow, Studio Polikseen. Ja sit me saatiin Chaos Emeraldejakin, joka on tosi siistiä. Hei, mä haluun tietää mitä te ootte. Oh, te ootte noita. Okei, okay, I gotcha. Whee! Alright, jälleen kerran mitä me yritetään tässäkin tehdä. Ah, mitkä te ootte? Okei, okay. Wait, mikä sä oot? Okei. Okay. Oh! Kiitos, Eggmanin naama! Mä en tiedä, miksi Eggmanin naama autoit mua, mutta it's fine. Jälleen kerran, mitä me yritetään, jos me keretään ja tehdään. Oh god, dammit. Mä haluun, tuolla oli jotain. Se melkein missasin ton. Koska Samperi, oh, hello, voiks mä iskeä sua? Ponk! Tuleeks Sonicin naama, saaks mä siitä jotain? Oh, come on! Jee! Yeah! Mä en saanut siitä mitä. Okei, okay, it's fine. It's all ihan okei. Okay. Niin mä yritän ehtiä mahdollisimman paljon. Wow, cool. Mä yritän ehtiä mahdollisimman paljon jälleen kerran sekrettejä. Oh god! Oh god! Oh god! Oh god! Oh no! Oh no! Älä pompita mua! Oh no! Wow! Okei, okay, Sonic, mä haluun sinne. Kiitos. Älä nyt innostu liikaa, okei. Okay. Niin mä yritän löytää ne Chaos Emeraldin paikat ja tällaiset. Mutta totta kai se ei välttämättä saata aina toimia. Joten here we go, whee! Koska tässä kumminkin pitää mennä eteenpäin, sanotaanko näin. Oh, miks tuolla katossa on nuo ringit? Okei, okay. Whee! Whee! Oh god! Mä olen ihan fine! Mites te ootte? Nice! Boing, boing, boing! Ei, tota mun ei pidä iske. Boing! mä rakastan Sonicin näitä kaikkia animaatioita. Nää on niin smootheja, nää on niin krispeä. Plus nää on superautoa nähdä just tota niinku 60 fps. Se on vaan jostain kumman siis jotenkin hirveen outoa nähdä ne. Okei, okay, hyvä, mä pääsin tänne. Oh, popcornia! Whee! Jee, yeah, mä sain sitä elämänkin, nice. Nyt meillä on paljon parempi. Onneksi mä sain sen elämän just tossa. Niin meillä eläimienkin kanssa menee paljon paremmin kuin tota aikaisemmin. Kun silloin kun mä ekan jakson nauhoitin. Rilli mä vedin tossa. Okei. Okay. Oh, mä haluun tonne ylös. Siellä on jotain. Oh goddammit sinä! Samperi, mikäli ootkaan. Hyttys karkotin tai vastaava. Oh, älä yritäkään, täällä on jotain. Oh, come on! Minä menen sinne. Enkä mä mukaan pääse tonne. Mä haluan noin ringit. Ne on tosi houkuttelevat. Okei, mennään vaan sitten eteenpäin. Wow! Okei, tää oli coolia. Boing. Voi, onks toi joku? On! Pääsin mä tänne, yeah! Nois! En oo vieläkään törmännyt niihin yhteenkään tohon siihen systeemiin tota, mikä, oh, eikä mä. Oh, wait. Hei, en mä sano, että sä saat ottaa musta kuvia. Ihme ötökkäkamera, me pois. Stop, mä en oo antanut lupaa tälle, hei, että musta otetaan kuvia. Joten älä yritäkään. Poppari! Blorks! Yeah, mä loisin ton, ponk. Yeah. Okei, okay, toivottavasti murtuu toi vasemmalla oleva. Eikö toi oikealla oleva juttu, jos mä siihen hyppään, joten I'm not gonna even try. Okei, okay. Koitahan mennä sitten, thank you. Mä haluan päästä tonne ylös. Yeah! Boom! Täällä sä tehty tommosen dashin. Tällä tulisildillä. Okei, no näköjään me mennään sit siihen. Mikä sä soot? Okei, se tapahtui. Alright. Se, mulla ei mitään sanottavaa tohon. Se vaan tapahtuu. Ja se oli vaan tollanen. Whee! Oh, tuolla yllällä olisi ollut tossa reitti. Goddammit. Mä nyt niin huonosti. Ja tossakin oli juttu, mutta mä en kerkee. Okei. Okay. Jee, mä saan taas elämää. Nyt mä olen 6 elämää. Woo! Wait, oliko täällä jotain? Oh, no. Oh, goddammit, mä olisin... Ja Samperin.
Yeah! Tuo siitä ja pingviini! Juokse vapauteen! Olisiko tuolla vasemmalla jotain? Se näyttää, että siellä ei oo mitään. Entä mennään vaan eteenpäin. Boink! Goddammit! Ugly orasit, whateverit! Mä menen tähän Hornettiin ja mun itteni data-aaloilla itteni poikke. Jollain ihme tavalla. Tää on Sonic. Sonic. Ei tarvi olla mitään järkeä yleensä Sonic-peleissä. Whee! Boo boo boo! Wow! Wait, onks tää bossi? Toi on yksi niistä roboteista, mikä oli siinä alussa. Okei. Okei. Mä veikkaan, että sininen ok. Yeah! Ota siitä! Boom! Yeah, yksi sun kaveris lähti! Wee! Alright. Okei, onks tää sama juttu? Saa mut kolme missilei, okei. Onks toi niinku järjestys, missä ne tulee? Okei, ekana tuli tää siis. Okei, nyt, okei, se on ylhäältä alaspäin tulee noin järjestykset. Ota siitä, boom! Eikö se on niinku ylhäältä alaspäin toi järjestys, minä noin missille tulee? Haluat saapua sinisen ekana? You know, mulle kelpaisi se. No, se tulee viimeisenä. Koska totta kai se tulee viimeisenä. Okei. Okei, tää hyppeleminen on tosi... Niike the fuck! Okei, mä sain kumminkin ton... Mä sain ringin takas, joka on ihan hyvä. Come on, okei. Jos oletan yhtä, niin vielä on yksi. Yksi vielä. Okei, mä en saanut sen lisää ringejä. Oh no. Okei. Ei vaan pidä ottaa asumaan. Enää yksi. Ja totta kai se tulee viimeisenä. Okei. Boom! Ota siitä! Ja bye! Hehehehehehe! Whee! Se oli iso räjähdys. Yay! Ja sitten... Loikka! Pa-pa-pa-ra! Tää oli tosi kiva bossi. Tää oli tosi kiva. Jännä kyllä jälleen kerran sai ekalla vedettyä sen. Yhdessä kohtaa mennä näyttää pahalle. Mutta muuten, oh god, Eggman, sun naama ei oo noin hyvä noin isolla ruudulla. Wait. Mikä tossa on? Ei mikään. Okei, that's fine. No, nyt se on ollut secretti. Oh, yeah boy. Boing. Rings for me. Thank you. Boing. Mä vihaan sua peli. I hate you so much. Mä menen vaan susta ohi ja mä annan sun elää. Sen takia, koska mä oon niin kiltti sielu. Mä annan sen takia sen elää. Joo. Tehdään tällä. Wow. Vai, olisiko tuolla sitten ollut jotain muuta? Boi! Vittu, nää biisit on niin suoraan tosta Genesis Sonic-pelistä. Oh god, mä putosin alas, oh no, okei, me mennään. Wow, hei Lotto, yay, bingopallot. Okei, kertaa 1, 07, 03, 03. Mä en tiedä mitä tää tarkoitti, mä saisin tehdä tätä ringeä. Cool, point. Oh god. Päästä, mutta tuolla vasemmalla ringeä, mitkä mä haluan. Ei sitten, ei väkisin. Oh no, päästäkin mun pois tästä hullun myllystä. Whee! Slurp! Jesus, mitä tapahtuu? Mä en tee mitään. Okei, mä menen tähän. Minne mä menen tonne? Okei, nyt mä oon täällä. Oh. Siis tiettekö, kun videopelit on vaan hauskaa? Tää on just sitä. Tää on vaan hauskaa. Tässä ei mitään muuta oo, kun tää peli on vaan hauskaa. Okei. Mitä mä meen? Mä meen niinku, musta tuntuu, että mä meen takaisinpäin. Okei. Joo, mä oon siis käynyt tässä jo aikaisemmin. Okei. Mä menin nähtävästi takaperin. Jostain kumman syystä. Okei.
Jei! Jälleen kerran, mulla on 88 ringiä. Okei, nyt. Nyt ei pidä antaa tippua tosta. Okei, mennään tosta alas. Ja jatketaan oikealle, koska näköjään vasemmalle siellä ei tapahtunut yhtään mitään. Tai siellä vaan meni takaisin päin. Mikä menee tästä? Joo, tänne joo. Tää on ilmiselvä hyvä paikka tää. Tää on tosi hyvä. Tää on juuri niinku mä halusinkin. Bye! Okei. Okay. Oh, yes! Bubble shieldi. Boing, boing. Oh, Jesus. Melkein osun tohon. Yeah! Jälleen kerran saatiin elämä. Nyt meillä on 7 elämää. Meillä menee tosi hyvin elämien kanssa. Boing! Whee! Saakelitte! Sabrin kuva! Meikä pois! Meikä pois! Yes! Haluun ton! Koska invisible! Biu! Whee! Here we go! Okei. Wow! Enpä sitten tossa springi. Whee! Okei, mä hälyppään tohon. Boing! No, toi invisible ei ollut kyllä kovin hyvä, koska mä en oikeastaan käynyt vihollisen lähelläkään tossa. Whee! Come on! Here we go. Boink. Okei. Sä et osu muhun. You will never catch me! Whee! Okei, takaisinpäin. Älä viiti tehdä noin. Wait. Eikö täällä mukaan oo mitään? God damn it. Ne ihan... Tuolla alapuolella oli kyllä jotain, mutta... Oh, mä menin noin päin tällä kertaa. Okei, okay, se on ihan ok. Voinko mä vetää... Niinku... Mä haluan päästä tuonne lampujen päälle, koska ne on ilmeisesti juttu. Yeah, okei. Okay. Hop! Ja op! Mä menen mieluummin tänne. Oh god! Why? Tää ei ole reilua, dude. Et sä teet tolla tavalla. Niin, istu takaisin. Fuck! Wait, miten mä menin tänne takaisin tänne? Oh no. Okei. Yeah, kerta 3, nice. Kerta 1. 07. Mä saan 200 ringiä siitä. Okei, osu siihen, please. Totta kai sä et osunut siihen, mihin mä halusin sut osuvan. Njau! Musta on vaan niinku kiva seurata tätä niinku kaaosta, mikä tässä tää koko ajan tapahtuu. Wahui! Okei, eikä mä niin naama, sä oot liian iso edelleenkin. Here we go! Mä en oo nyt oikein törmännyt noihin special stageihin. Oh! Hei, siinä lukee se eka. Egg TV! Oh, hello. Okei. Ukkonen? Oh, sä oot niinku... Ehkä mä en... Sun jutut on aina vaan oudompia. Miks sulla on niinku tämmönen... Okei, pysy tässä. Yeah! Boom! Toi oli aika säälittävä bossi. Okei, siis... Sure! Oli oikeesti aika säälittävä bossi kyllä, herran jestas. Ei tossa ois ollu minkälaista haasetta, what the fuck, Eggman? Niinku on siinäkin, että sä oot niinku periaatteessa tullut meteorologina silleen, että joo, nyt mä kerron sään ja tää on mun hyökkäysjuttu. Oh, nice! Mä otettiin siitä kiinni. Oh, se on flying battery! Oh, nice! Mutta mulla on vähän silleen, että okei, here we go, me mennään. Mutta mä tosissaan pitäisi jättää tää jakso tähänkin, koska tää päästi jälleen kerran acti eteenpäin, joten nää on niinku hyviä pointteja aina lopettaa nää jakso, koska me saa päästä jäädä acti läpi, joten tarkoittaa sitä, että sitten seuraava acti vedetään seuraavassa jaksossa. Ah, vitsi, mä rakastan tää peliä. Tää peli on just sitä, mitä mä oon halunnut Sonicilta pitkään aikaa. Joten mä toivon, että me saadaan samantyyppinen peli ja siinä ei mene 10 vuotta. Okei, seika, okei. Mä ootan toista Sonic Mania 2. Tää on liian hyvää. Mä haluan lisää tätä. Mutta anyway, kiitoksia kerran, kun olette mukana. Toivottavasti tyksitte. Jos tyksitte, parka tykkärapitoita alapuolta. Arvostan todella sen teette. Ja muistakaa, se oikein kauneen näin taas ensi kerralla. Ja se on moi moi!